Maali! Hiveltävää, katseltavaa. Liikkuminen on hienoa. Näittäkö minkä maalin kaveri iskee? Näittäkö minkä maalin kaveri iskee? Yhden hienoimmista maaleista. Taivas varjele, mitä sieltä tulee. Maali! Vielä sitä tutkitaan siellä, mutta mitä sitä tutkimaan? Vielä kerran katsokaa ja ihmetelkää. Taivas varjele, mitä sieltä tulee. Vielä kerran katsokaa nyt. Historian hienoimpia maaleja. Hiveltävää, katseltavaa. Vielä sitä tutkitaan siellä, mutta mitä sitä tutkimaan? Se on toinen maali. Hiveltävää, katseltavaa. Maali! Ja sitten vielä siellä tutkitaan tilannetta. Se jää myöskin aikakirjoihin. 13. Noin. Näittäkö minkä maalin kaveri iskee? Näittäkö minkä maalin kaveri iskee? Yhden hienoimmista maaleista. Vielä sitä tutkitaan siellä, mutta mitä sitä tutkimaan? Vielä kerran katsokaa. Voidaan puhua niistä hyvää selän takana. Kyllä. Kato nyt. Maali! Oho. Pysykää pois, vai tulkaa tänne. Historian hienoimpia maaleja. Hiveltävää, katseltavaa. Liikkuminen on hienoa. Taivas varjele, mitä sieltä tulee. Sieltä tulee merkkejä. Ja totta kai sieltä tulee merkkejä. Siellähän se verkon perukoilla on, mitä sitä tutkimaan. Maali! Historian hienoimpia maaleja. Siellä kaveri nyökyttelee, että no joo, tulihan tuossa yritettyä pikkukikkaa. Ja sitten vielä siellä tutkitaan tilannetta. Ei tuo vähän. Hiveltävää, katseltavaa. Liikkuminen on hienoa. Ja sitten ensikertalainen lataa sieltä. Siellä kaveri nyökyttelee, että no joo, tulihan tuossa yritettyä pikkukikkaa. Sieltä tulee merkkejä. Historian hienoimpia maaleja. Liikkuminen on hienoa. Siellä kaveri nyökyttelee, että no joo, tulihan tuossa yritettyä pikkukikkaa. Katsotaan tämän nuoren taituri. Herra jestas, mitä siellä tapahtui? Ja sitten vielä siellä tutkitaan tilannetta.
Historian hienoimpia maaleja. Vielä kerran, katsokaa nyt. Tää menee niinku ihan satasella tuohon. No joo, tulihan tuossa yritettyä sitten tikkaa. Ei. Varmaan vielä iso ylämäki tuolla. Nimenomaan. Vielä kerran katsokaa ja ihmetelkää. Ei voi kukaan muu väittää muuta kuin, että on se sellainen. Maali! Huh.